kuule tehdään? Sivulle meidän mestari. Joo, semmoisia mennään tekemään. No niin. Kyllä. Sivu. Hyvä. Tosi hieno. Hyvä. Saat mennä. Oi. No. Sivu. Hyvä. Oi, hieno. Saat mennä. Haha. Hienosti se osaa sieltä. Joo. Sivu. Mitä sinä kuvittelet tekeväsi? Kuuntele mitä mä sanon. Sivu. Hyvä. Tosi hyvä. Hieno. Noin vain hienosti. Sitten taas. Sivu. Se tulee vähän vajaa. Se pitää tehdä kokonaisena, mutta ei sitten mennä sinne taaksekaan. Joo. Otan uusiksi. Eli koittaanpa nyt ottaa uusiksi. Sivu. No niin, nyt taas uusiksi. Sivu. Hyvä. Se oli hyvä. Se oli hieno. Se oli hieno. Oli se hieno. Joo. Hienosti. Ja sitten tuosta. No niin. Sivu. Oiku hieno. Hyvin hienosti. Hyvä. Noin, sillä lailla. Sillä lailla se teki sen. Se teki sen loistavasti. Kyllä. Osaat sinä, kun sinä vaan ymmärrät, että tämä on se juttu. Tämä on se juttu. On. Niinpä. Niin. Sivu. Hyvä. Haha. Hienosti. Hyvin. Kyllä oli hyvä. Tosi loistava yksilö. Oliko se loistava yksilö? Tosi loistava. Mennäänkö me tänne? Hyvä. Tosi hieno. Hyvä. Sivu. Hyvä. Oho. Hieno. Hyvin meni. Tosi hienosti. Tosi hienosti. Tänne. Oiku hieno. Hyvin. Joo. Hyvä. Hyvin. Minä katselin muualla. Hyvin. Sivu. Ei, mutta vielä vähän. Nyt meni vähän liikaa. Se tulee tarkkaa hommaa. Ja sitten vielä se instrumentti siihen vielä. Tulee kaiken päävaaran lisäksi. Hyvä. Oi hyvä. Se on hieno. Joo, vaikka ei ole aivan siinä. Miten sä voit saada perästä aina, kun olet kertaa aina kanssa? No niin. No hyvä. No hyvä. Nyt menepä sinne. Hyvä, että sulla kestää kauemmin kuin muu. Niin. Sivu. No. Kuule. No niin, otetaan uusiksi. Joo. Sivu. Ei mene niinkään. Ei mene niinkään. Kunnolla pitää mennä. Sivu. Hyvä. Täällä vähän yli aina. No, sä meni. Hieno juttu. Hyvin. Joo. Sivu. Hyvä. Nyt vähän takana. Vähän sitä ja vähän tätä. Niin. Tukko näitä? Oi hieno. Haha. Tosi hieno. Hyvin sieltä tultiin. Joo. Sivu. Hyvä. Sivu. Hyvä. Aika hienosti se meni. Joo. Loistavasti. Onko se loistava pieni tyyppi? Onko se loistava pieni tyyppi? Joo. Kyllä. Niin loistava. Niinpä. Niinpä. Sitten me voitais tehdä mitä pysähtymään toppeja. Onko kouraan?
tämäkin se tervehtää, että ei sitä. Stop! Hyvä! Tulee vähän teräväksi. Stop! Hyvä! Stop! Hyvä! Stop! Oi, hyvä. Kyllä se vielä yritys. Se pitää olla nopeampi. Joo, nopeampi. No niin, osiksi. Stop! Hyvä. Oi, joo. Joo. Sen kun pitäisi reagoida siihen tosi nopeasti. Niin. Stop! Hyvä. Ja se on tuossa. Juuri siinä. Noin sait sen sieltä. Hyvin. Sitten käydään eteenpäin. Vielä. Stop! Eihän se voida lähteä lököttelemään perässä. Eikö ole lököttelemään mistä kotoisin? Ei ole. Tupa nyt. Tupa nyt. Joo, joo, joo. Stop! Ei se ole pysähdys. Ei sitä voi luetella pysähdykseksi. Otetaanko takapuolta narulla? Anna olla. Ota. Hienosti. Sitten tähän suuntaan. Hyvä. Tähän suuntaan. Ota. Noin, hieno juttu. Kova juttu. Mihinkäs Hanna lähti? Joo, mihinkä lähti? Ota. Hyvä. Niin. Sillä lailla. Siellä se on. Joo, siellä se on. Ota. Hieno. Hyvä. Ja niin kuules. Upostini. Upostini. Noin. Ota. Hyvä. Hyvä. Ja sit saisi olla vieläkin sellainen terävämpi. Terävämpi. Joo. Tosi terävä. Ota. Hieno. Hyvä. Joo. Kiitos. Hieno. Hyvä. Oi. Ei ollut tarkoitus sitä heti. Joo. Innostaa kun on vähän liikaa. Noniin. Anna olla. Anna olla. Mitä täällä? Siinä se on. Stop! Ota! Hieno! Oo! Hyvin! Hyvin, hyvin! Saanko mä se tolle puolelle väliin? Niillä on se hetkiskinen. Hyvä! No, no. Ota! Ota! Joo, se oli se sana. Heti se O-käsky oli heti. Joo! Hieno juttu! No, anna olla. Ota! Mä sanoin, ota! Joo! Et sä kuuntele! Et sä kuuntele! Et sä kuuntele! Eikä lainkaan! Niin. Anna olla. Ota! Upsissa, ota! Ota! Joo, se on ota-sana. Sieltä saa mennä ottamaan silloin. Joo, kyllä. Kyllä. Noin. Hieno. Ota! Ota! Nyt sinä oot kyllä ihan huingolla. Olet huingolla. Anna olla. Hieno. Ota! Hieno poissu, hyvä! Joo, se oli hieno. Tosi hyvä se on. Joo, anna olla. Hyvä. Ota! Hieno juttu. Hyvä. Tosi hyvin. Anna olla.
ottamaan liian vauhtia. Hienosti. Hyvin. Hyvä. Ota. Hyvä. No niin, hienosti. Aika loistavaa. Oikein loistavaa. No niin. Ota. Eli ota. Hyvä. Sitten sä voi lähteä siihen. Ja siellä taas. Tähän. Ota. Minkä päin sä lähdet? Muistatko mitä mä sanoin? Ota. Miksi et sä muista? Miksi et sä ymmärrä? Tässä on ihan dilemma nyt. On aivan oikein. No, anna. Miten siellä sun muista voi? Miten siinä voi olla? Mitään. No, ota. Joo, ota. Hyvä. Hienoa. Oikein hienoa. Kokeillaanko yksi kerta vielä? No, anna. Joo. Ota. Hyvä. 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 Hieno juttu. Joo, kyllä sinne saa lähteä vaikka mun mielestä oikein se on tosi hyvä. Teilläkö oli semmoinen pieni ongelma, että et vaan osaa lähteä sitten kohtaan? Joo. Joo. Ota. Hyvin, hienosti. Hyvin se osaa. Kyllä vain. Kyllä vain. Hieno juttu. Hieno juttu. Oliko vaikea?